sitten se kausi lähti sellainen vähän yskähdellä käyntiin, että niinku, kyllä me siinä voitettiin ja muuta, mutta ei oikein peli niinku sillä lailla kulkenut. Sitten mä muistan, koutsi otti meidät sinne koppiin ja sanoi, että nyt me laitetaan teidät kaikki niinku samaa kenttää. Niinku sillä ei siinä nyt tarvinnut mitään oikeastaan ihmeellistä puhua, että kyllä me tiedettiin, että nyt pitää sitten alkaa homma toimimaan. Ja kyllä siitä sit oikeastaan heti ekas pelissä, mä muistan, niin tehtiin muutama maali ja tavallaan siitä se niinku lähti sitten. Neljävuotias Mikko Rantanen pelaa Coloradossa jo viidettä täyttä kauttaan. Murtautuminen kiekkomaailman kirkkaimpaan eliittiin on tapahtunut nopeasti, mutta matka tähän pisteeseen vaati työtä ja suunnitelmallisuutta. My goodness gracious me! Oh. Rantanen kasvoi NHL-tähdeksi verrattain matalalla profiililla, kun muut lupaukset veivät usein isoimmat otsikot. Se sopi hänelle kuitenkin erinomaisesti. Juhannuksena 2015 Avalanche varasi nuorukaisen ensimmäisen kierroksen 10. pelaajana. Ensimmäinen kausi Pohjois-Amerikassa kului kuitenkin pääosin AHL:n kovassa koulussa, mutta se muovasi Rantasesta pelaajan, joka hän on nykyisin. Suunnitelma oli se, että lähtisi suoraan niin kuin hakemaan sitä NHL-paikkaa ja sitten myöskin, että jos se ei tuu, niin sit jatkaisin siellä AHL:stä kautta. Et se on kuitenkin, koin silloin, että se oli, pystyisi niin kuin sitä Pohjois-Amerikassa pelaamaan ja ehkä tottuisi, jos se NHL-portit aukeaa, niin kuin ei auennutkaan, mä pelasin vaan se 9 peliä silloin NHL:n puolen, niin Farmis pelasi sitten suurimman osan kaudesta, niin se niin kuin opetti varmaan siihen pienen kaukolon peliin, mikä aika lailla erilaista kuitenkin kuin se ison kaukolon peli, niin sillai, se oli aika selvät sävelet, että sinne jäädään ja sitten kävi miten kävi. Grindaus AHL:ssä tuotti todellakin tulosta. Rantanen palkittiin jaetusti Farmisarjan vuoden tulokkaana ja sen jälkeen matka jatkui suoraviivaisesti kohti isompia valoja. Kolmas kausi Pohjois-Amerikassa eli 17-18 oli lopulta se, joka toi ison läpimurron. Rantanen leipoi 29 maalia ja teki yhteensä 84 tehopistettä. Raamikkaasta hyökkäistä tuli tuolloin kaikkien aikojen nuori suomalainen, joka on tehnyt 80 pistettä NHL:ssä yhden kauden aikana. McKinnon. Rantanen lähtee ja pistää ylivoimalla isänät edelleen. Mikko Rantanen onnistuu. Tuolla kaudella Coloradossa muodostettiin yhteen todellinen superketju, jota voidaan pitää yhtenä NHL:n parhaista. Nathan McKinnon, Gabriel Landeskog, Mikko Rantanen. Pelinautintoa on siis piisannut siltäkin osin ja sittemmin ruukosarjamatseja on kertynyt jo yli 300, tehoja niissä yhteensä lähes piste per pelitahtia. Suomalaisista aktiivipelaajista NHL:ssä Rantasen piste per peli keskiarvo on tällä hetkellä kaikista paras. Vie meitä vähän sinne niin kuin alkujuurille, että siihen kun sulle kerrottiin, että nyt teidät laitetaan yhteen, niin mitä sä mietit? Kuitenkin aika kovia jätkiä jo siinä kohtaa oli nämä kaksi muutakin kaveria. Joo, oli. Et mä muistan, me aloitettiin se kausi, se 2017-2018 kausi. Niin kuin McKinnonin kanssa pelattiin yhdessä, mutta sitten meillä oli semmoinen Andri Ketto oli niinku toisessa laidassa. Ländi oli niinku kakkoskentässä tavallaan, just haettiin sitä vähän sitä tasapainoa, kun me ei ollut ihan niin leveä joukkoja, mitä nykyään on. Sitten se kausi lähti sellainen vähän yskähdellä käyntiin, että niinku, kyllä me siinä voitettiin ja muuta, mutta ei oikein peli niinku sillä lailla kulkenut. Sitten mä muistan, koutsi otti meidät sinne koppiin ja sanoi, että nyt me laitetaan teidät kaikki niinku samaa kenttää ja niin kuin sillä ei siinä nyt tarvinnut mitään oikeastaan ihmeellistä puhua, että me tiedettiin, että nyt pitää sitten alkaa homma toimimaan. Ja kyllä siitä sit oikeastaan heti ekas pelissä, mä muistan, niin tehtiin muutama maali ja tavallaan siitä se niin kuin lähti sitten. Että tavallaan kaikki tasapainottaa vähän niin kuin toisiaan, minkä takia mun mielestä se toimii niin kuin tosi hyvin. Niin. Mitkä ne teidän niin kuin roolijaot siinä on, koska voisi kuvitella, että ne on aika selkeät, kun teidän homma niin hyvin toimii? No McKinnon, niin tietysti kaikki tietää, että on tämmöinen veturi siinä tietysti siinä keskikaistalla ja jalka liikkuu ihan mukavasti, niin hän on niin kuin, pystyy sitä kuljettaa sitä kiekkoa niin kuin, omalta alueelta oikeastaan suoraan hyökkäysalueelta ja pystyy niin kuin, tekemään paljon maaleja ja myöskin jakamaan. Ja sitten Ländi on varmaan semmoinen tasapainottaa vähän niin kuin on tosi hyvä
kahden suunnan laituri myöskin, vaikka semmoisia ei varmaan hirveästi ole, mutta hän on kyllä niin kuin puolustusunta tosi hyvä ja on myös hyvä tekemään maaleja, että on tehnyt yli 30 maalia kaudessa, niin kyllä se jostain kertoo sitten ja mä yritän ehkä olla siinä niin kuin tasapainottamassa sitä, että antaa heille niin kuin koittaa luoda maalipaikkoa heille tehdä sitten itsekin tietysti. Itsekin niin kuin maaleja sitten kun paikka tulee, mutta ehkä just se pelin tekeminen on semmoinen oma vahvuus, niin sen puolesta yrittänyt sitä luoda. Kuinka paljon te olette mahdollisesti niin kuin kaukalon ulkopuolella tekemisissä, vai onko se enemmänkin semmoista, että ihan tarpeeksi saatte olla jo siellä kaukalossa, niin vähän sit ottaa happea? No kyllä mäkin itse asiassa asuu mukaan niin kuin Denverissä samassa kerrostalossa, ja ollaan niin kuin naapureja periaatteessa, niin sillä lailla tulee myöskin niin kuin vapaa-ajalla oltu yhdessä ja Ländin kanssa myöskin niin kuin ollaan yhteyksissä, niin meillä on kyllä tietysti koko joukkue on hyvä joukkuehenki ja kaikkien kanssa tulee hyvin toimeen, mutta myöskin heidän kanssa tulee vietetty aikaa ihan niin kuin vapaa-ajallakin. Rantasen tulokassopimus päättyi kesällä 2019. Muut pelaajat kokoontuivat harjoitusleirille Denverissä, mutta Rantasen aika kului pitkälle syksyyn Euroopassa. Neuvottelut pysyivät jäissä ja epävarmuus nosti päätään. Oli aika raastava kyllä se neuvotteluaika, että se oli kuitenkin aika pitkä aika, että me tiputtiin playoffeissa silloin toukokuun puoliväliaikoihin ja sit niinku, tietysti se oli sit heti mielessä, että nyt on niinku sopimus loppu, että mitenkään tässä käy. Se tuli sit just, olisiko se 5-6 päivää ennen kuin kausi alkoi, niin se tuli vasta. Mä missasin niinku koko training campia ja katsoisin kotoa Suomessa täällä Turussa, kun muut veti siellä harjoituspelejä ja muuta, niin olihan se aika rankkaa, mutta oli se sitten tietysti kiva, kun se tuli ja pääsi takaisin hommiin. Sopimuksen pituus 6 vuotta, kokonaisarvo 55,5 miljoonaa dollaria. Tällä kaudella Rantanen tienaa bruttona 12 miljoonaa dollaria ja on suomalaispelaajien palkkakuningas sekä samalla aivan koko sarjan eniten tienaavimpien pelaajien joukossa. Iso sopimus on osoitus luottamuksesta, mutta voi tuoda pelaajalle myös ison taakan. No kyllä mä oon sujuut tietysti sen kanssa tiedostan, niin kuin, että tekee tuommoisen sopimuksen, niin totta kai siinä tulee paineet. Ei sitä voi kiistää, että voisi vetää vaan ihan mitä sattuu ja silti olla vaan niin kuin normaalisti. Totta kai siinä tulee paineet ja sulta odotetaan niin kuin sitä tulosta ja sä kuitenkin oma rooli on se tuloksen teko, niin kuin pelata kärkikentissä ja ylivoimaa ja muuta, niin totta kai siinä tulee paineen. Mutta aika hyvin pystyn niin kuin sit olla ajattelematta sitä kuitenkaan. Et totta kai kaikilla pelaajilla tulee aina välillä vaikea hetki ja semmoisia, niin silloin ei saa ainakaan alkaa liikaa miettimään. Et pitää vaan jatkaa sitä omaa hommaa ja kyllä se tiedostaa, että se sieltä jossain vaiheessa sitten taas aukeaa. Mutta totta kai siinä tulee omat paineensa myöskin tuon myötä. Walks it into the slot, far side, shot, score! Mikko Rantanen, the one-timer from the dot. He's now scored in 6 straight games. Pääkoppa on ilmeisen kunnossa, sillä paineesta huolimatta hyökkäjä on jatkanut tuloksen tekemistä vaatimustason mukaan. Kuluvalla tyhkäkaudella tahti on ollut suorastaan hurjaa. Samalla hän on noussut Colorado Avalanchen kaikkien aikojen pistepörssissä jo top 10. Voisi sanoa, että Rantanen on jo merkittävä osa franchisen historiaa. Ensi kesänä Pohjois-Amerikassa tulee täyteen 6 vuotta. Tuo aika on neljäsosa 24-vuotiaan suomalaisen koko elämästä. Minkälainen niin kuin koti sulle on muodostunut tuosta Denveristä ja minkälaisena seurana sä koet Avalanche? Kyllä se on nyt jo tuntuu ihan kodilta, vaikka Suomi aina niin kuin tykkään tulla kesäisin takaisin ja muuta, mutta kaupunkina on ollut tosi hyvä, että on niin kuin tykännyt siitä kyllä ja seurana Avalanche on ollut kyllä mulla tosi hyvä ja auttanut kaikissa asioissa, mitä silloin varsinkin nuorempana apua tarvisi, niin ei ole kyllä mitään valittamista. Niin tavallaan nyt siitä on tullut sellainen arki, että sä tiedät sen, että miten niin kuin kannattaa, jos 82 peliä pelataan, niin se, miten kannattaa toimia ja vähän kannattaa huilata välillä ja muuta, niin sen on niin kuin oppinut tässä. Nyt onhan se tietysti elää niin kuin unelmaa, että pikkupojasta asti haaveilin, että pääsi joskus NHL, niin kuin varmaan kaikki pikkupojat ajattelee, niin siinä mielessä on se edelleenkin unelmailla. Onko se ollut minkäänlailla haaste niin kun, totuttaa itsensä siihen semmoiseen jatkuvaan huomioon ja mediamylläkkään, mikä sunkin ympärillä on joka ikisen pelin ja mediatilaisuuden tiimoilta, koska näyttää siltä, että sä senkin kanssa oot tosi sujut, mutta koitko sä, että siihen joutui jokseenkin totuttelemaan? Coloradossa on sillä lailla saanut aika rauhassa olla, että meillä on kuitenkin, tai no McKinnon niin tietysti ottaa eniten ruutuaika, mikä tietysti sopii mulle ihan hyvin tällaisena suomalaisena, niin hän tietysti on niin kuin suurin
suurin starani, niin sillä lailla. Mutta kyllä mä olen ihan niin kuin hyvin tottunut, eikä siinä ollut mitään ongelmaa. Ja just niin kuin sanoin, niin Denver on sillä lailla, että tonkin puolesta ihan hyvä paikka olla. Että siellä ei liikaa se media sählää kuitenkaan. Avalanchen asema seurana on tällä hetkellä erilainen kuin koskaan aiemmin Rantasen uran aikana. Ennen joukkue nähtiin lupaavana, nuorena ja nälkäisenä, mutta nyt ryhmä luetaan liigassa ehdottomasti suurimpien mestarisuosikkien joukkoon. Viime kausina pudotuspeleissä on ollut tarjolla vain karvaita pettymyksiä, mutta pian ryhmän olisi aika alkaa lunastamaan menestysodotuksia. Iso painolasti siitä on superketjun harteilla. Minkälainen unelma sulle on voittaa Stanley Cup? No kyllähän se on unelma ja niin kuin mun mielestä se on niin kuin tavoitekin. Että sitähän kaikki haaveilee siitä ja tekee sen eteen kuitenkin tehdään töitä ja yritetään pelata niin hyvin kuin mahdollista, että voittaisi Stanley Cupia. Ei vaan sen takia, että voitetaan runkosarja tai konferenssi, vaan sen takia, että voittaisi ne playoffit ja Stanley Cupin, niin se on kuitenkin kaikkien tavoite ja kaikki 31 tai mitä 32 joukkuetta tulee olemaan, niin on niin kuin tavoite se. Niin kilpailu on kovaa, mutta kyllä se on niin kuin enemmänkin tavoite tällä. Rauhallinen ja hillitty olemus, mutta Stanley Cupista puhuttaessa katse on nälkäinen. Nousiaisista ponnistaneesta kiekkoilijasta on muovautunut kokonaisvaltainen piste per peli pelaaja absoluuttiselle huipputasolle, äärimmäisen tärkeä ase omalle joukkueelleen. Mikko Rantasesta voi hyvinkin tulla 13. suomalainen, jonka nimi kaiverretaan kuuluisaan pokaaliin.